Hänen ylitys. Lähtö hyväksytään Ulhon Pony Express liikkeelle. A. Ponitte, yksi uusvanitun Jessica, Nina Hänninen pitää johtopaikan. Siitä on muutama metri jäänyt, kaksi Silver Emil, Sarra Virolainen. Sitä tavoittaa neljä Pihela ja Mäenä Tanttor, Piatta Pöyry, jonka rinnalla viisi Arteena Avelotta Mässeli, näiden takana kolme Arteena Vakko Elli Korpi, sitten 40 metriä rakoa numeron 6 Kaunirannan Harry Potter, Oona Halme ja tästä 30 metriä numeron 7 Golda Meaning Mea Kerkelä. Mennään ensimmäisessä kaarteessa ja yksi uusvaniityni Jessica on johtanut alusta saakka, johtaa nyt selvemmin runsaalla 10 metrillä on etumatka sillä seuraavana tulevaan, joka on edelleen kaksi Silver Emilsen rinnalla 4 Pihlajamäen Tanttorta, näitä kertaa 3/5 Aarteen Aave 10 metriä numeron 3 Aarteen Evakko, sitten runsaat 20 numeron 6 Kaunosrannan Harry Potter ja 30 metriä numeron 7 Golda Meaning. Takasuoralle kaarrutaan yksi uusvaniity Jessica johtaa vajalla 20 metrillä. Kakkoseksi on edennyt 5 Aarteen Aave. Hieman haparoi, pysyy kuitenkin raviaskeleella ja lähtee tavoittelemaan kärkiponia. Kolmantena on 4 Pihlajamäen Tanttor, sitten 10 metriä rakoa 2 Silver Emil. Sen rinnalle edennyt 3 Aarteen Evakko ja näiden rinnalla on hyvässä vauhdissa 6 Kaunisrannan Harry Potter. Avauspuolikas mennään aikaan 2.50,5. Mennään takasuoraan ja kärkiponia tavoitetaan askel askeleelta. Yksi uusvaniity Jessica on johtanut koko matka, mutta enää vajat 10 metriä etumatkaa numeron 5 Aarteen Aave, onko tuntumassa 4 Pihlajamäen Tanttor. Näiden tuntuma on edennyt jo 6 Kaunisrannan Harry Potter, ja kun viimeistä 500 metriä on käynnistynyt, Kaunisrannan Harry Potter on siirtynyt kolmanneksi, ja saman tien kärki kaksikon rinnalle. Kolme rinnan mennään, kun on runsaat 400 metriä matkaa maaliin. Yksi uusvaniity Jessica, 5 Aarteen Aave, ja näiden rinnalta 6 Kaunisrannan Harry Potter hakee nyt kärkipaikan, kun on 3,5 metriä maaliin. Hylätään 3 Aarteen Evakko, Elli Korpi, Liijat Laukat, hylätty numero 3. Hyvässä vauhdissa on myös 7 Golda Meaning, joka tavoittaa kärkinelikkoa, mutta muitahan on nyt karussa hieman 6 Kaunisrannan Harry Potter, sillä on 2,5 metriä matkaa maaliin. 5 Aarteen Aave on kakkosena, 4 Pihlajamäen Tanttor on siirtynyt kolmanneksi, sen sisäpuolella yksi uusvaniityn Jessica ja 7 Golda Meaning on tavoittanut uusvaniityn Jessican ja kaarrutaan loppusuoralle. Sinne ensimmäisenä 6 Kaunisrannan Harry Potter, joka otti tasaisesti muita kiinni ensimmäisellä puolikkaalla, siirtyi kärkeen viimeisessä kaarteessa ja on karrannut muulta 30 metrin kaulaan. 100 metriä matkaa maaliin ja 6 Kaunisrannan Harry Potter tyylittelee kärkipaikalla. Kakkosena on 5 Aarteen Aave, sisällä on 4 Pihlajamäen Tanttor ja tämän rinnalla 7 Golda Meaning. Kiri hyvin on kolmas matsissa ja lähestyy aina Aarteen Aavettakin, mutta ykköseksi 6 Kaunisrannan Harry Potter Oona Halmeen. Ulhon Pony Expressissä viimeinen 500 metriä, aikaan 2.36.0. Ja vahvistetaan Ulho Pony Express voittajaksi numero 6 Kaunisrannan Harry Potter ja Oona Halme
kilometreika 2.33.5. Toisena oli 5, Aarteen Aave, Lotta Mässeli, ja kolmanneksi sijoittui 7, Cold Meaning, ja kaikki kärkikolmikon ponit pyydetään voittaja esittelyyn. Ja näin voittajakehän on saapunut Tulho Pony Expressin kärki kolmikko, 6 Kaunisrannan Harry Potter 5, Aarteen AV 7 Cold Meaning. 6 Kaunisrannan Harry Potter sijoittui siis ykköseksi, Joona Halme ohjastaa, Mats Havulehto valmentaa ja Satu Mattilan Lopista on omistanut sekä kasvattanut. Kaunisrannan Harry Potterin voitto tulos 2.33.5 on myöskin Ponin uusi ennätys, edellinen ennätys paranee komeasti 4 sekunnilla. Toisena 5 Aarteen Aaveen Lotta Mässeli, ohjastaa ja valmentaa Taina Lehtinen Kouvolasta omistaa, ja Taina Lehtonen on myöskin kasvattanut. Ja kolmantena oli numero 7 Golda Meaning, Veija Kerkelä ohjasti, Paula Kerkelä valmentaa, Paula Kerkelä Lohjalta omistaa, ja Mari Malminen on kasvattanut poni. Koko kärkikolmikolle oikein lämpimät onnittelut, Ulho Pony Express kärki trio. Samalla kun kärkiponit lähtevät vielä kunniakierrokselle ja taivaltamaan kohti tallialuetta, on seuraavan ponilähdön toisen päivän Ulho Pony Expressin esittelyn aikaan 10 minuuttia. Defileering on 10 minuuttia, pony loppet. Elikkä tässä vielä 2 parasta. Numero 5, Artena vehtikin jo tallialueen puolelle. 6, Kaunisrannan Harry Potter voitti uudella ennätyksellään ja Cold Meaning oli 2. Vielä kerran oikein paljon onnea. Kaksi, yksi, kaksi.